Thank you.
Hyvät uudet professorit, hyvä juhlaväki. Dear new professors, dear guests. Minulla on ilo tuoda yliopiston johdon tervehdys tähän juhlavaan tilaisuuteen. Maaliskuusta 2020 alkaen olemme eläneet poikkeuksellista aikaa COVID-pandemiasta johtuen. Koronaepidemian arkipäiväistyessä olemme nyt todistamassa Venäjän järkyttävää hyökkäyssotaa Ukrainassa. It is a special pleasure to bring the greetings of the university's leadership to this celebration. Since March 2020 began an unusual period in our lives on the account of the corona or COVID pandemic. Subsequently, we have learned to live with the coronavirus, but then another global shock emerged when Russia attacked Ukraine in a war that still is ongoing. Suomen tutkimus- ja kehittämisrahoitus kehittyi vuosituhannen vaihteessa varsin suotuisasti, ollen vuonna 2009 korkeimmillaan noin 3,7% bruttokansantuotteesta ja johtavia maailmassa. Vuodesta 2010 alkaen tämä Suomen erinomainen profiloituminen TKI-toiminnassa on laskenut merkittävästi alle 3% tasolle. Ja TKI-rahoituksen kehitys on siten ollut huolestuttavaa, ja Suomi on jäänyt jälkeen verrokkimaiden kehityksestä. Näin on tapahtunut siitäkin huolimatta, että Suomen kilpailukyvyn ja hyvinvoinnin nähdään perustuvan osaamiselle, tutkimukselle ja innovaatioille. The research and development funding developed very well in Finland after the turn of the millennium, being at its highest level in 2009, about 3.7% of gross national productivity, and among the leading in the world. However, since 2009, this excellent input in R&D has declined below 3% despite the fact that well-being and competitiveness in Finland is seen to be based on knowledge, research and innovations. Nyt Suomen tavoitteena on nostaa tutkimus- ja kehittämismenot 4% suhteessa bruttokansantuotteeseen vuoteen 2030 mennessä. Tämä tavoite edellyttää, että TKI-rahoitus kasvaa 600 miljoonaa euroa vuodessa. Tästä summasta julkisen rahoituksen osuus olisi 1/3, eli 200 miljoonaa vuodessa, ja yksityisen 2/3, eli 400 miljoonaa vuodessa. TKI-edellytysten kehittämiseksi perustettu parlamentaarinen TKI-työryhmä, jonka raportti julkistettiin viime vuoden lopulla. Työryhmässä edustetut kaikki eduskuntapuolueet sitoutuivat tavoitteeseen nostaa TKI-menot 4% suhteessa bruttokansantuotteeseen vuoteen 2030 mennessä. On erinomaisen ilahduttavaa, että valtio on asettanut kunnianhimoiset tavoitteet TKI-toiminnan kehittämiselle. Hallitus on nyt syksyllä tehnyt asiasta eduskunnalle uuden lakiesityksen, ja toteutuessaan laki parantaisi tutkimus- ja kehitystoiminnan rahoituksen ennakoivuutta ja pitkäjänteisyyttä. Huomioiden alussa esille nostamani globaalit haasteet lienee kuitenkin realistista odottaa, että Suomen taloustilanne on tiukka tulevina vuosina ja että tämä heijastuu myös jossakin määrin meidän yliopistojen rahoitukseen ja toimintaan. Importantly, a parliamentary consensus was reached in Finland at the end of last year that the research and development funding should be increased to 4% of GDP by the end of 2030. This would mean an increase of 600 million euros annually. Governmental funding would be 1/3 of this and private funding 2/3. Subsequently, the Cabinet of Ministers has presented a new law to the Finnish Parliament to guide this development. Let's hope that it will be accepted as it would help to secure long-term funding for us.
Entäpä mitä kuuluu Oulun yliopistolle? Meidän tutkimuksen indikaattorimme ovat kehittyneet positiivisesti niin julkaisutoiminnassa kuin myös täydentävän rahoituksen hankinnassa. Olemme myös menestyneet Suomen Akatemian koordinoimassa yliopistojen profiloitumisen ohjelmassa, jossa yliopistot laativat omien strategioidensa pohjalta tutkimuksen laadun ja vaikuttavuuden kehittämisen konkreettiset suunnitelmat. Parhaillaan olemme valmistautumassa profiloitumisen järjestyksessään 7. hankkeen toteuttamiseen alkaen ensi tammikuusta 3 monitieteisen teeman myötä. Nämä ovat hiilivapaan tulevaisuuden tukeminen perustuen Oulun vahvuuksiin kehittää fossiilivapaata vetyenergiaa ja hyödyntää vetyä teräksen tuotannossa. Toisena hybridiäly, joka on fuusio ihmisen älykkyyden ja tekoälyn välillä ja kohdentuu siihen, kuinka ne voivat vahvistaa toisiaan. Sekä kolmantena arktisen ja globaalin resilienssin rajat, jossa tarkastellaan ympäristöä, ihmisiä ja organisaatioita muutoksessa. At the University of Oulu, we can be very proud and happy about our excellent developments in research, seen as strengthening of our scientific publishing and success in gaining external funding. We are also in the process of preparing to launch the 7th profiling program funded by the Academy of Finland and University of Oulu matching funding. Arvoisat professorit, maailma, korkeakoulumaailma mukaan lukien, muuttuu kiihtyvällä tahdilla. Olette yliopiston avaintoimijoita ja suomalaisen tieteen etulinjassa. Kutsun teidät tekemään parhaanne, tieteen alanne sekä ympäröivän maailman ja sen ilmiöiden ymmärtämiseksi. Dear professors, you are at the forefront of research and scientific development. I call you to do your very best to forward your disciplinary field, and increase the understanding of the world and its phenomena. Lämpimät onnittelut saavutuksistanne ja onnea työllenne jatkossa. My warmest congratulations for your achievement and good luck for your future work. Kiitoksia. Thank you. Arvoisa tutkimusrehtori, hyvät uudet professorit, hyvä yleisö. Minulla dekaanina on ilo esitellä kasvatustieteiden tiedekunnan uudet professorit ja aloitetaan Hanna Järvenojasta. Hanna Järvenoja väitteli Oulun yliopistossa vuonna 2010. Väitöstutkimuksessaan hän tutki sosiaalisesti jaettua motivaatiota ja tunteiden säätelyä yhteistoiminnallisessa oppimisessa. Erilaisissa tutkimustehtävissä Järvenoja on toiminut parikymmentä vuotta. Vuodesta 2015 tämän vuoden syyskuuhun hän työskenteli apulaisprofessorina Oulun yliopiston kasvatustieteiden tiedekunnassa. Hän on urallaan hankkinut merkittävässä määrin tutkimusrahoitusta eri rahoituslähteistä ja julkaissut yli 60 vertaisarvioitua julkaisua. Tuona aikana ehti kertyä myös merkittävässä määrin yliopistolliseen opetukseen liittyviä ansioita. Tällä hetkellä Järvenoja työskentelee oppimisen ja koulutusteknologian yksikössä, lyhenne LET. Tämä on Oulun yliopiston kasvatustieteiden tiedekunnassa ja hän on Turun yliopiston dosentti. Niin ikään hän toimii European Association for Learning and Instruction, EARLI, kuten on tapana sanoa, motivaatio- ja emotiotutkimuksen SIG-ryhmän koordinaattorina sekä editorina Frontline Learning Research Journalissa. Oppimisen ja koulutusteknologian yksikössä Järvenoja vastaa tutkimuksesta, joka kohdistuu erityisesti yksilöiden ja ryhmien motivaationaalisiin ja emotionaalisiin prosesseihin,
ja niiden aktiiviseen säätelyyn osana sosiaalisessa vuorovaikutuksessa tapahtuvaa oppimista. Tutkimuspainotteisten projektien ohella Järvenoja on ansioitunut myös koulutuksen ja oppimisen kehittämisessä. Hän toimii vetäjänä hankkeissa, joissa pyritään soveltamaan uusinta tutkimukseen perustuvaa tietoa oppimisen käytäntöön. Näitä ovat muun muassa EU-rahoitteinen Erasmus Plus-projekti TUNET ja opetushallituksen rahoittava Tuntuva-projekti. Ja mennään samalla vauhdilla vielä professori Riikka Monosen esittely. Riikka Mononen väitteli kasvatustieteen tohtoreksi erityispedagogiikasta Helsingin yliopistossa vuonna 2015. Hän on Tampereen yliopiston kasvatustieteen dosentti, alanaan erityisesti lasten matemaattisten taitojen kehitys ja tukeminen. Mononen on työskennellyt erityispedagogiikan yliopistolehtorina Turun ja Oulun yliopistoissa sekä matemaattisten oppimisvaikeuksien apulaisprofessorina Oulun yliopistossa. Tällä hetkellä hän toimii vierailevana professorina sekä Oslon että Johannesburgin yliopistoissa. Mononen tutkii lasten matemaattisten taitojen kehitystä, yksilöllisiä eroja ja niihin liittyviä kognitiivisia, emotionaalisia ja motivaationaalisia tekijöitä. Pitkittäistutkimuksissa, joissa lasten oppimista on seurattu useamman vuoden ajan, Mononen on kollegoidensa kanssa löytänyt tekijöitä, jotka vaikuttavat yksilöllisiin eroihin lasten matemaattisen taitojen kehityksessä. Hän on ollut mukana kehittämässä matemaattisten taitojen tukemiseen tutkimusperustaisia interventioita niille lapsille, jotka tarvitsevat lisätukea oppimisensa jo koulupolun alussa. Näitä interventiomateriaaleja on tutkimuksellisesti kokeiltu ja otettu käyttöön kouluissa niin Suomessa, Norjassa kuin myös Etelä-Afrikassa. Monosella on kansallinen ja kansainvälinen yhteistyöverkosto, johon liittyy julkaisutoimintaa, hankkeita ja vierailuja. Lisäksi hän on Pohjoismaisen matematiikan oppimisvaikeuksien verkoston Norsman toinen Suomen edustaja. Ja parhaillaan Monosen tutkimus keskittyy koululaisten kokemaan matematiikka-ahdistukseen, siihen liittyvien tekijöiden selvittämiseen ja uusien matematiikka-ahdistusta lieventävien interventioiden kehittämiseen ja kokeiluun. Tässä tutkimuksessa hyödynnetään myös tunteiden tunnistamista fysiologisiin mittauksiin. Tutkimusta tukee Suomen Akatemian myöntämä tutkimusrahoitus konsortiohankkeelle Oopu Akademin kanssa vuosille 2022 ja 2026. Tässä kaikki mun osalta. Sitten Hanna Järvenoja seuraavana. Ole hyvä. Arvoisa tutkimusrehtori, arvoisat dekaanit, hyvät kuulijat. Viimeiset vuodet ovat vauhdittaneet kehitystä, jossa oppimisen kontekstit nähdään yhä monipuolisemmin. Oppimisen konteksteina ei tänä päivänä pidetä enää pelkästään fyysisiä luokkahuoneita tai luentosaleja, vaan oppimista, joka on ihmisen toiminnan perusmekanismeja, tapahtuu hyvin monenlaisissa fyysisissä, virtuaalisissa ja hybridikonteksteissa, niin työssä, kouluissa kuin vapaa-ajallakin. Haluaisinkin aloittaa pyytämällä juuri sinua ajattelemaan hetken, miten viimeiset 2-3 vuotta ovat muuttaneet tai vaikuttaneet sinun tapoihisi toimia ja oppia. Nyt, kun katsomme taaksepäin, voin jo tutkimustiedon valossakin sanoa, että covid-aika ainakin osoitti tarpeen osata suunnitella omaa oppimista ja toimintaa, asettaa itselle tavoitteita, tarkkailla omaa oppimisen ja toiminnan työnteon etenemistä ja osata myös tarvittaessa muuttaa sitä. Se osoitti myös tarpeen ylittää erilaisia emotionaalisia ja motivationaalisia haasteita. Nämä kaikki ovat osa oppimisen itsesäätelytaitoja, ja ne ovat keskeisiä niin oppilaille, opiskelijoille kuin meille työelämässä toimiville. Sen lisäksi, että oppimisen itsesäätelytaitojen merkitys nousi esiin, viime vuodet tekivät näkyväksi vuorovaikutuksen merkityksen opiskelussa ja työssä. Vuorovaikutuksen merkitys näkyy muun muassa ajatusten vaihdossa,
niiden kehittymisessä, ymmärtämisen syventymisessä tai vaikka näkökulmien perustelussa ja vahvistamisessa. Mutta korona-aika näytti meille myös, miten tärkeää se on vuorovaikutus on hyvinvoinnin näkökulmasta ja kannalta. Korona-aika korostikin sitä, miten merkityksellinen ja keskeinen rooli motivaatiolla ja emootioilla on oppimisessa. Tutkimukseni kohdistuu juuri näiden kolmen eri osa-alueen, motivaation ja tunteiden merkitykseen oppimisessa ja oppimiselle, sosiaalisen vuorovaikutuksen ja yhteisöllisen oppimisen prosessien tutkimukseen ja näiden yhdistyessä yhdessä työskentelevien tiimiläisten tai ryhmän jäsenten toteuttamaan oppimisen säätelyyn. Olen koko akateemisen urani tutkinut systemaattisesti erityisesti motivaation ja emootioiden säätelyä sosiaalisena ilmiönä. Niin kuin kuulimme äsken Riston esittelyssä, väitöskirjatutkimukseni aikanaan osoitti, miten ryhmän jäsenet voivat jaetusti säädellä motivaatiota ja sosioemotionaalisia haastetilanteita. Tuolloin laajensimme itsesäätöisen oppimisen teoriaa kattamaan myös ryhmien välisen toiminnan ja tunnistimme sosiaalisesti jaetun oppimisen säätelyn ilmiön ja sen mekanismeja. Ja nyt tämä on kansainvälisesti tunnistettu ja tunnustettua työtä ja tutkimusta. Ihminen on kompleksi kokonaisuus. Ihminen, voisi ehkä sanoa valitettavasti, ei toimi niin kuin Newtonin omena, joka tippuu puusta aina alaspäin samaa rataa, tai korkeintaan muutamien kontrolloitavien muuttujien määrittämissä rajoissa. Ihmisen toimintaa tutkittaessa aidoissa oppimisen ja vuorovaikutuksen tilanteissa me emme koskaan pysty kontrolloimaan kaikkia muuttujia. Ryhmämme tutkimusta on kuitenkin aina määrittänyt se, että vaikka se on haastavaa, me tutkimme oppimista siellä, missä se oikeasti tapahtuu, kun se tapahtuu. Haluamme ymmärtää oppimista prosessina, ei vain lopputuloksena. Tämä edellyttää, että me myös metodisesti pystymme huomioimaan tilannekohtaisen vaihtelun ja tunnistamaan merkityksellisiä tilanteita sekä määrällisesti että laadullisesti. Tänään minusta tuntuu tältä ja siksi toimin näin, mutta huomenna voin toimiakin ihan toisenlaisessa tilanteessa ja erilaisessa sosioemotionaalisessa ilmapiirissä. Hyödyntämällä useita erilaisia datakanavia ja yhdistämällä aineistoa esimerkiksi subjektiivisista uskomuksista ja tulkinnoista prosessidataan, joka antaa tietoa toiminnasta, vuorovaikutuksesta ja reaktioista temporaalisesti ajassa, voimme kuitenkin saada monipuolisempaa tietoa, joilla yhdessä on enemmän potentiaalista selitysvoimaa. Esimerkiksi pari vuotta sitten päättyneessä Suomen Akatemian rahoittamassa EMREC-hankkeessani osoitimme, että ryhmän jäsenten on erityisen haastavaa yhdessä säädellä toimintaansa, kun tunnetila ryhmässä ei ole yhtenäinen. Tämä oli yllättävää, sillä juuri tällaisissa tilanteissa emootioiden sosiaalisesti jaetulla säätelyllä voi olla keskeinen merkitys yhteisen työskentelyn onnistumiselle. Monikanavainen aineisto auttoi meitä näkemään, että merkitystä ei ollut ainoastaan sillä, miten ryhmän jäsenet ilmaisivat erilaisia tunnetilojaan, vaan myös sillä, miten nämä tunnetilat olivat yhteydessä heidän fysiologiseen aktivaatioonsa. Jos ajatellaan, että tällaiset tilanteet ja niiden ratkaisut voivat olla ryhmän tulevan toiminnan ja ilmapiirin kannalta hyvin kriittisiä, tämän ymmärtämisellä voi olla merkitystä oikeanlaisen tuen rakentamiseksi ryhmän jäsenille esimerkiksi uuden teknologian, tekoälyn ja ihmisten oman toiminnan vuorovaikutuksessa. Tänä syksynä alkaneessa myös Suomen Akatemian rahoittamassa motortutkimushankkeessani taas haluamme erityisesti selvittää sitä, miten ryhmässä tapahtuvalla jaetulla säätelyllä on vaikutusta sen jäsenten motivaatiolle kulloisessakin hetkessä. Mutta lisäksi myös sitä, miten motivaatio kulloisessakin tilanteessa ja sen säätely myöhemmin vaikuttaa yksilöiden motivaation lyhyellä ja pitkällä aikavälillä. Tutkimus kohdistuu erityisesti yläkoulun oppilaisiin. Olemme jo pitempään saaneet huolestuttavia signaaleita siitä, miten nuorten motivaatio on laskussa. Ja esimerkiksi luonnontieteelliset aineet eivät motivoi ja vedä jatko-opintoihin. Voisiko yhteisöllisen oppimisen kautta löytyä keinoja oppia ja harjoitella myös motivaation ja emootioiden säätelyä?
Miten monitieteinen yhteistyö voi siinä auttaa? Se jää vielä nähtäväksi, mutta stay tuned. No, miksi tämä tutkimus on yleisesti ja ylipäätään tärkeää? Ja miksi juuri näiden näkökulmien yhdistäminen? Yhä enemmän nousee esiin keskusteluissa se, että kriisit ovat osa tulevaisuutta, joihin meidän täytyy joustavasti osata reagoida niin yksilöinä kuin yhteiskuntana. Korona-aika viimeistään näytti motivaation ja emootioiden ja niiden säätelyn merkityksen. Nämä mekanismit ovat kuitenkin enemmän kuin vain kriisiajan työkaluja. Ne ovat keskeisiä yhdessä toimimiselle ja uuden luomiselle, mutta myös yksilöiden jaksamiselle ja hyvinvoinnille. Oppimisen tutkimuksen kentällä on paljon vankkaan teoriaan ja vahvaan empiiriseen näyttöön perustuvaa tutkimusta esimerkiksi oppimisen motivaatiosta erilaisista näkökulmista. Tulokset kertovat meille, antavat meille tärkeää tietoa tilanteesta nyt ja paljastavat esimerkiksi yksilöiden välisiä eroja tai syy-seuraussuhteita. Vähemmän on kuitenkin tutkimusta siitä, miten motivaatio ja emootiot toimivat osana oppimisen prosessia, ja miten motivaatiota ja emootiota voidaan aktiivisesti suunnata uudestaan osana oppimisen säätelyä ja ihmisten välistä vuorovaikutusta, ei vain yksin, vaan myös yhdessä. Keskittymällä erityisesti motivaation ja emotion säätelyyn voimme ymmärtää syvemmin, miten joku onnistuu suuntaamaan kiinnostustaan, toimimaan hankalissa tilanteissa tai ratkomaan konfliktitilanteita. Voimme lähteä purkamaan syitä sille, miksi yhteistyö joskus onnistuu, joskus ei. Yhteistyössä on voimaa. Esimerkiksi kaikkien tieteellisten läpimurtojen tai uusien innovaatioiden takana on käytännössä nykyään aina ryhmä, ei yksittäinen tekijä. Kun ymmärrämme motivaation ja emootioiden toiminnan mekanismeja, ryhmän toiminnan moottoreita, meillä on tulevaisuudessa myös enemmän tietoa ja keinoja aidosti tehdä monitieteistä yhteistyötä ja hyödyntää vaikkapa tekoälyn mahdollisuuksia niin yksittäisten oppijoiden kuin yhdessä toimivien ryhmien motivoitunutta työskentelyä ja emotionaalista hyvinvointia tukevalla tavalla. Kiitos. Hyvät kuulijat, heräsin aamulla kello 7.15 ja 5 minuutin torkuttelun jälkeen suuntasin keittämään aamupuuroa. Pari desilitraa kaurahiuteleita ja tuplamäärä vettä. Aamulehdestä luin, että juoksukengät ovat tänään 40% alennuksessa. Lämpömittari näytti 2 astetta pakkasta. Melkein myöhästyin 3:n bussista Linnanmaalle, kun jäin ihastelemaan läheisen kerrostalon seinään tehtyä kuva heksagonien muotoisista laatoista. Työhuoneelleni päästyä aktiivisuusappini kertoi, että olin ottanut 2480 askelta. Vielä oli matkaa rikkoa 10 tonni. Kohtaamme matematiikkaa ja tarvitsemme matemaattisia taitoja niin arjen askareissa, koulussa, opinnoissa kuin työelämässäkin. Useimmille meistä matemaattisten taitojen käyttäminen ja soveltaminen on rutiinia, mutta joitakin ihmisiä jo pelkästään matematiikan ajatteleminen ahdistaa. Se ei kiinnosta yhtään. Tai matematiikan oppiminen on erittäin haasteellista ja osaaminen heikkoa. Joka luokasta löytyy muutama oppilas, joille matematiikan oppiminen on todella työlästä. Vaikeudet näkyvät jo peruslaskutaidoissa, kuten yksinkertaisten laskutoimitusten ratkaisemisessa, esimerkiksi mitä on 3+4 tai 2×6. Vaikka suurin osa oppilaista oppii muistamaan harjoittelun myötä vastauksen ulkoa tällaisiin laskuihin, osalle oppilaista tämä on lähes mahdotonta. He joutuvat tukeutumaan esimerkiksi sormilla laskemiseen löytääkseen oikean vastauksen. Silloin kun matematiikan oppiminen on hyvästä kouluopetuksesta huolimatta erityisen vaikea, puhutaan dyskalkuliasta. Dyskalkulian ajatellaan nykyisen tutkimustiedon perusteella aiheutuvan häiriöistä niissä neurologisissa ja kognitiivisissa toiminnoissa,
joita tarvitaan lukumääräisyyden ymmärtämisessä ja prosessoinnissa. Oppilaan muu oppiminen ja osaaminen, esimerkiksi äidinkielen ja kirjallisuuden tai biologian oppiaineessa, voikin olla hyvää tai erinomaista, ja vaikeuksia esiintyy ainoastaan matematiikassa. Matematiikan oppimiseen ja oppimisen vaikeuksiin vaikuttavat myös monet muut tekijät. Opiskelumotivaation puute, kielteiset tunteet, työmuistin heikkous tai kielellisten taitojen vaikeudet voivat osaltaan olla matemaattisten oppimisvaikeuksien taustalla. Näistä johtuen oppilaan osaaminen matematiikassa voi olla ikätovereitaan heikompaa. Tutkimuksemme koulupolkunsa aloittavien oppilaiden parissa ovat esimerkiksi osoittaneet, että kiinnostus ja oppilaan oma käsitys itsestään matematiikan osaajana ovat yhteydessä matematiikassa suoriutumiseen. Usein kiinnostus ja käsitys itsestä taitavana matematiikan osaajana kulkee käsi kädessä hyvän osaamisen kanssa. Ja päinvastoin. Jos oppilaan motivaatio ja taidot matematiikassa ovat heikkoja jo koulupolun alussa, tulisi oppilaalle suunnata oppimista motivoivaa matemaattisten taitojen harjoittelua. Matematiikan oppimista tulisi tuoda lähemmäksi oppilaan arkea ja kiinnostuksen kohteita. Lisäksi harjoittelussa olisi hyvä käyttää matematiikan välineistöä ja kuvallista tukea havainnollistamaan abstraktia matemaattista ajattelua. Toisaalta löysimme tutkimuksessamme myös ryhmän oppilaita, jotka vielä koulupolun alussa olivat kiinnostuneita matematiikasta ja kokivat olevansa hyviä siinä, vaikka heidän matematiikan taitotasonsa oli keskimääräistä heikompaa. Nämä oppilaat puolestaan tarvitsevat lisätukea matemaattisten taitojen oppimisessa, ja lisäksi on tärkeää, että heidän kiinnostustaan matematiikan oppimista kohtaan saataisiin ylläpidettyä. Aina siis motivaatio ja matematiikan osaaminen eivät kulje käsi kädessä. Olemme myös havainneet tutkimuksissamme, että myöhemmin koettuja matematiikan oppimisen vaikeuksia ennustaa se, millainen lukumääräisyyden taju, lukujonotaidot ja nopea nimeämisen taito oppilaalla on jo ensimmäisellä luokalla. Olisikin tärkeää, että näihin taitoihin kiinnitetään erityisesti huomiota heti koulupolun alussa. Jos oppilaalla havaitaan vaikeuksia esimerkiksi lukusanojen luettelemisessa eteen ja taaksepäin eri lukualueilla, hänelle tulisi tarjota kohdennettua lisäharjoittelua. Voidaankin ajatella, että vahvistamalla näitä taitoja varhaisessa vaiheessa pienennetään myös riskiä myöhempiin matemaattisiin oppimisvaikeuksiin. Matematiikan oppiminen herättää oppilaissa erilaisia tunteita. Osa oppilaista kokee oppimisen iloa ratkoessaan kimurantteja matematiikan tehtäviä. Osalle matematiikka on tylsää, johtuen siitä, että tehtävät eivät ole tarpeeksi haastavia tai ne tuntuvat liian vaikeilta. Osa puolestaan voi kokea ahdistusta ylipäätään tilanteissa, jossa matematiikkaa tarvitaan. Pitkittäistutkimuksemme ensimmäisestä kolmannelle luokalle osoitti, että ensimmäisinä kouluvuosina oppilaat kokevat vielä varsin vähän matematiikka-ahdistusta ja tylsyyttä matematiikan oppimiseen liittyen. Ja suurin osa oppilaista sen sijaan pitää ja iloitsee matematiikan oppimisesta. Seurantamme aikana tylsistymisen tunne kuitenkin hieman lisääntyi ja oppimisen ilo puolestaan laski. Kielteisten tunteiden, kuten ahdistuksen ja tylsyyden, on yleisesti havaittu liittyvän heikompaan matematiikan osaamiseen ja oppimisen ilon puolestaan parempaan osaamiseen. Tämä todentui myös tutkimuksessamme. Tiedämme kuitenkin vielä varsin vähän siitä, mitkä muut tekijät vaikuttavat tunteiden ja osaamisen dynamiikkaan, ja kumpi tai miten tunteet vai osaaminen ennustavat kehityksellisesti toisiaan. Johtaako esimerkiksi koettu matematiikka-ahdistus heikompaan osaamiseen, vai heikko osaaminen lisääntyneeseen ahdistuksen kokemukseen, vai onko kyse vastavuoroisesta kehityksellisestä syklistä? Tiedämme myös vielä verrattain vähän siitä, millä keinon opettajat pystyisivät auttamaan oppilaita, jotka kokevat matematiikka-ahdistusta. Näihin kysymyksiin pyrimme vastaamaan uudessa tutkimushankkeessamme. Seuraamme neljäsluokkalaisten oppilaiden matematiikan osaamista
ja oppimisessa koettuja tunteita yleisesti ja tilannekohtaisesti 3 vuoden ajan. Kehitämme ja kokeilemme myös erilaisia harjoitusohjelmia, eli interventioita, joilla oppilaiden matematiikka-ahdistusta pyritään lieventämään. Koska varhaiset matemaattiset taidot ovat yhteydessä myöhempään koulumatematiikan oppimiseen, on tärkeää, että lisätukea oppimisessaan tarvitsevat oppilaat tunnistetaan mahdollisimman varhain. Interventiotutkimuksessa me olemme havainneet, että harjoittelu pienryhmissä edistää näiden oppilaiden taitojen kehittymistä. Uusia matemaattisia asioita tulisi opettaa systemaattisesti pienissä paloissa, käyttäen havainnollistavia matematiikan välineitä ja kuvamateriaalia. Pelilliset tehtävät innostavat oppilaita harjoittelemaan. Tutkimukseen perustuvia harjoitusmenetelmiä tarvitaan kuitenkin vielä lisää myös vanhemmille oppilaille, jotka tarvitsevat tukea keskeisten perustaitojen oppimisessa. Matemaattisiin oppimisvaikeuksiin liittyvä tutkimus on lisääntynyt viimeisten parin vuosikymmenen aikana huimasti. Tarvitsemme kuitenkin edelleen myös kansallisesti pitkittäistutkimusta matematiikan oppimiseen ja oppimisvaikeuksiin liittyvistä eri tekijöistä ja niiden linkittymisestä toisiinsa ja taitojen kehitykseen. Kehittyvä teknologia ja menetelmällinen osaaminen tuovat uusia näkökulmia ja ratkaisuja tulevaisuuden oppimisvaikeustutkimukseen. Tätä perustutkimusta voimme hyödyntää kehittäessämme uusia interventioita, joiden avulla pyrimme tukemaan matematiikan oppimista ja tuomaan oppimisen iloa matematiikkaan kaikille oppilaille. Kiitos. Arvoisa tutkimusrehtori, arvoisat uudet professorit, hyvät kuulijat. Missä kulkee yhden asian päättymisen ja toisen alkamisen välinen raja? Milloin syksy muuttuu talveksi? Missä kulkee raja tietämättömyyden ja tiedon välillä? Entä ymmärryksen ja ymmärtämättömyyden? Missä on se raja, jossa tieteellinen hypoteesi muuttuu tieteelliseksi tiedoksi tai hylätyksi hypoteesiksi? Mitä näiden rajojen ylittäminen edellyttää? Luonnontieteissä ja muissa eksakteissa tieteissä, joissa havainnot, ennusteet ja tulokset perustuvat mittauksiin, hypoteesin paikkansa pitävyys voidaan periaatteessa mitata. Käytännössä mittausten tekninen toteuttaminen voi kestää kauan, jopa ihmisikää kauemmin, mistä johtuen tieteellisen hypoteesin ja tiedon välisen rajan ylitys voi edellyttää useamman tutkijasukupolven työtä. Luonnontieteellisen tiedekunnan uudet professorit, professori Heikki Helanterä ja professori Anna-Maria Pirttilä, ovat biologeja, luonnontieteilijöitä. Kuunnellessamme tänään uusien professoreiden juhlaluentoja juhlistamme yhden asian alkamisen ja toisen päättymisen välisen rajan ylittämistä. Rajan, jonka ylittäminen on edellyttänyt vuosien pitkäjänteistä ja kärsivällistä työskentelyä, periksi antamattomuutta ja tieteellistä uteliaisuutta. En mahda mitään. Mitään mahtamattoman urheus, se saa minut aina puolelleen. Oi pikku muurahainen. Näin kirjoittaa Risto Rasa runokokoelmassaan Rantatiellä. Evoluutiobiologian ja genomiikan professori Heikki Helanterä tunnetaan muurahaistutkijana. Runoilijan välittämää vaikutelmaa mitään mahtamattomista ja urheista muurahaisista voidaan tarkastella tieteen metodein. Heikki Helanterän tutkimusaloja ovat muun muassa sosiaalinen evoluutio, genetiikka, genomiikka, käyttäytymisekologia ja evoluutioteoria. Valmistuttuaan vuonna 2005 tohtoriksi Helsingin yliopistosta Heikki Helanterä työskenteli tutkijatohtorina Helsingin, Sheffieldin ja Sussexin yliopistoissa. Hän on työskennellyt akatemiatutkijana ja vastuullisena tutkijana Suomen Akatemian rahoittamassa biologisten vuorovaikutusten huippuyksikössä.
Suomen Akatemian lisäksi hänen työtään ovat rahoittaneet muun muassa Koneen säätiö, Äänruutin säätiö ja Weisel säätiö. Helsingin yliopiston dosentiksi Heikki Helanterä nimitettiin vuonna 2009. Vuonna 2018 hänet nimitettiin Oulun yliopiston apulaisprofessoriksi ja professoriksi hänet nimitettiin tänä vuonna. Heikki Helanterä on julkaissut yli 80 vertaisarvioitua tieteellistä julkaisua. Hän on toiminut monipuolisissa kansainvälisissä ja kansallisissa tieteellisissä asiantuntija- ja arviointitehtävissä sekä ohjannut useita väitöskirjoja ja postdoc-tutkijoita. Hänet on kutsuttu puhujaksi useisiin kansainvälisiin konferensseihin ja seminaareihin. Heikki Helanterä tunnetaan myös taitavana tieteen popularisoijana. Hän vastaa hyönteistutkimusta popularisoivasta Ötökkä Akatemia-projektista, jota rahoittaa Weisel-säätiö. Yhdessä Katja Bargumin kanssa Heikki Helanterä on kirjoittanut muurahaisia käsittelevän tietokirjan nimeltä Suuri suomalainen muurahaiskirja. Professori Anna-Maria Pirttilä on valmistunut filosofian tohtoriksi Oulun yliopistosta vuonna 2001. Hän on työskennellyt tutkijatohtorina Purdue-yliopistossa Yhdysvalloissa sekä akatemiatutkijana. Oulun yliopiston dosentiksi hänet nimitettiin vuonna 2004. Anna-Maria Pirttilä johtaa kasvien ja mikrobien välisiä vuorovaikutuksia tutkivaa ryhmää ekologian ja genetiikan tutkimusyksikössä. Hän on julkaissut yli 80 vertaisarvioitua tieteellistä artikkelia ja ohjannut useita väitöskirjatutkijoita sekä tutkijatohtoreita. Lisäksi hän on kehittänyt koulutusta ja opettanut useilla eri kurssilla ja vaikuttanut näin merkittävästi uusien biologien koulutukseen. Anna-Maria Pirttilän tieteellistä työtä ovat rahoittaneet muun muassa Suomen Akatemia, Euroopan unioni sekä Business Finland. Hän on koordinoinut yhteensä 6 merkittävää tutkimuskonsortiota ja hanketta. Anna-Maria Pirttilä on toiminut ja toimii useissa kansainvälisissä tieteellisissä asiantuntijatehtävissä. Parhaillaan hän on 3 tieteellisen julkaisusarjan toimittaja. Hänelle on myönnetty 4 patenttia ja vuonna 2019 hän oli naisille suunnatun innovaatiopalkinnon saajaehdokkaana. Anna-Maria Pirttilä nimitettiin tänä vuonna kutsumenettelyä käyttäen Oulun yliopiston professoriksi. Professuurin ala on molekulaariset kasvi-mikrobivuorovaikutukset. Seuraavaksi Heikki Helanterä kertoo meille elämän sosiaalisuudesta, minkä jälkeen ja musiikkitauon jälkeen kuulemme professori Anna-Maria Pirttilän juhlaluennon aiheesta kasvimikrobit hyvinvointimme taustalla. Lopuksi toivotan kaikkea hyvää Heikille, Anna-Marialle sekä muille uusille tehtävässään vastikään aloittaneille professoreille. Kiitos. Niin, hyvät kuulijat. Stephen Frank, joka on yksi meidän ajan merkittävimpiä evoluutioteorikoita, totesi tuossa vuosituhannen alkupuolella artikkelissaan, että all of life is social, eli kaikki elämä on sosiaalista elämää. Ja tämä summaa aika hyvin sen, mitä mä ajattelen biologiasta, mitkä mä näen biologian keskeisinä teemoina. Mitä tämä tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että kaikki elämä, mitä me nähdään meidän ympärillä, perustuu yhteistyön evoluutiolle. Genomin evoluution seurausta alun perin yksinään itsekseen replikoituneiden molekyylien yhteistyön evoluutiosta. Monisoluiset organismit, kuten me itse, on kehittynyt yksisoluisista kantamuodoista yhteistyön evoluution kautta. Ja samalla logiikalla muurahaisten ja muiden pistiäisten sekä termiittien yhteiskunnat on kehittynyt alkujaan yksin elävien hyönteisten yhteistyön evoluution pitkästä jatkumosta. Tällainen täysin peruuttamattomasti sosiaalinen elämänmuoto, jossa yhteistyö on viety niin pitkälle, että osa yksilöistä, joka jopa luopuu täysin lisääntymisestä, kuten muurahaistyöläiset pesässä, on steriilejä tai somaattiset solut monisoluisessa organismissa. Tällainen täysin peruuttamaton ja ikään kuin täydellinen yhteistyö perustuu aina geneettiselle sukulaisuudelle. Eli monisolunen organismi on klooni, geneettisesti identtisten solujen yhteistyötä, ja samalla lailla muurahaispesä on perhe. Työläiset auttaa äitiään tai lähisukulaistaan lisääntymään ja siirtää näin yhteisiä geenejä tuleviin sukupolviin, vaikka ei itse lisään.
Mä tutkin näitä sosiaalisen evoluution ja sukulaisuuden, geneettisen sukulaisuuden teemoja muurahaisissa, erityisesti formikasuvun muurahaisissa, eli mukaan lukien ne kaikille tutut kekomuurahaiset. Nämä on tietysti ekosysteemien keskeinen ja hyvin tärkeä eliöryhmä, ekologisesti äärimmäisen oleellisia meikäläisessä luonnossa, mutta se ei ole se syy, minkä takia mä oon kiinnostunut muurahaisista. Mä oon kiinnostunut muurahaisista nimenomaan näiden sosiaalisen evoluution ja geneettisen sukulaisuuden teemojen kautta. Enkä itse asiassa niinkään yhteistyön evoluution kautta, vaan ikään kuin sen kääntöpuolen, eli niin sanottujen evolutiivisten konfliktien kautta. Eli samalla lailla, kun yhteistyö kannattaa geneettisten teorioiden mukaan sukulaisten kesken yhteisten geenien edun ajamisen nimissä, saman teorian pohjalta voidaan ennustaa, että tämä sama yhteistyö rupeaa rakoilemaan ja evolutiivisia konflikteja syntyy silloin, kun vaikkapa muurahaisyhteiskunta ei enää koostukaan lähisukulaisista. Ja tämän takia tämä formikasuku on erinomaisen mielenkiintoinen. Toisaalta monilla tämän suvun lajeista on yleensä tällaisia ikään kuin ydinperhepesiä, joissa on yksi kuningatar, joka on kaikkien pesän yksilöiden äiti. Sukulaisuus on hyvin korkea, konfliktit hyvin vähissä. Toisissa pesissä voi olla useita, jopa satoja, tuhansia kuningattaria yhdessä muurahaiskeossa siis, jolloin tämä pesä koostuu hyvin monen eri äidin jälkeläisistä ja useasta keskenään kilpailevasta geneettisestä linjasta. Ja me on esimerkiksi jo aikaa sitten mun ryhmän tutkimuksessa näytetty, että näissä jälkimmäisen tyyppisissä pesissä, missä on useita geneettisiä linjoja, jotka kilpailee keskenään, niin kilpailu ravinnosta on hyvin intensiivistä eri linjojen kesken, linjojen välillä ja jopa kannibalismia, jossa syödään toisten sukulinjojen jäseniä, esiintyy. Aivan niin kuin tämä geneettisen samankaltaisuuden merkitystä korostava teoria ennustaa. Mun tämänhetkiset konfliktitutkimukset keskittyy kuningatarten käyttäytymiseen. Mikä oikein määrää sen pohjimmiltaan, että jossain pesissä on vain yksi kuningatar ja joissakin on toisaalta satoja, tuhansia, ihan tavallaan järjettömiä määriä pesän toiminnan kannalta. Tämänkin ilmiön taustalla on konflikti pesän geneettisten linjojen välillä ja konflikti yksilön ja yhteiskunnan sen pesän etujen välillä. Yhteisön ja yhteisten geenien ja vaikkapa pesän työläisten ja pesässä jo olevien vanhojen kuningatarten etu on se, että nuoret kuningattaret elämänsä alkuvaiheessa lähtee parittelulennolle, parveilulle, lähtee pois pesästä, perustaa uusia pesiä muualle. Tällöin ne jaetut geenit leviää uusille alueille, eikä jäädä siihen kotipesään kilpailemaan rajallisista resursseista mahdollisesti omien sukulaisten kanssa. Toisaalta näin inhimillistettynä itsekäs kuningatar, joka ajaa vain omaa ja oman geneettisen linjansa etua, voikin haluta jäädä sinne pesään, välttää sen hyvin riskialttiin parittelulennon ja vaikean oman pesän perustamisen ja jää sinne kotipesään, vaikka se lisää resurssikilpailua mahdollisesti oman äidin, omien sisarten ja kaukaisempien sukulaisten välillä. Eli selvä konfliktin siemen, ja herää kysymys, että kuka tai mikä määrittää sen, että miksi jotkut kuningattaret lähtee ja jotkut jää, miksi jossakin pesissä on yksi kuningatar ja toisissa tuhat. Tämä on merkittävä kysymys, ei pelkästään mulle sosiaalisen evoluution tutkijana, vaan tämä on merkittävä kysymys näiden lajien ekologian ja tulevaisuuden kannalta, sillä tämä kuningatarten lähtemisen ja jäämisen säätely liittyy oleellisesti näiden lajien menestysnäkymiin muuttuvassa luonnossa. Mitä enemmän pesässä on kuningattaria, sen useampi kuningatar on siis jäänyt sinne kotipesään, jättänyt lähtemättä parittelulennolle ja levittäytymään. Mitä enemmän kuningattaria tai mitä useampi kuningattarista tekee tällaisen päätöksen, sen huonommat tämän lajin selviytymismahdollisuudet on tilanteessa, missä käyttökelpoiset elinympäristöt on hajallaan ja kaukana, ja se oma tämänhetkinen kotilaikku on vaikkapa kasvillisuuden muuttuessa, ilmaston muuttuessa, ihmistoiminnan vaikutuksena muuttumassa elinkelvottomaksi. Eli hyvin keskeistä mun työn kannalta on se, että evoluutio ei katso kauas tulevaisuuteen. Evoluutiota ja luonnonvalintaa ei kiinnosta se, että onko lajia olemassa 1000 vuoden päästä. Evoluutio ei tuomi tavalla, joka maksimoi populaation edun. Evoluutio tuottaa yksilötason sopeumia, jotka voi olla sellaisia, että ne heikentää lajin mahdollisuuksia, niin kuin vaikkapa tällaisten parveilulentoa välttävien itsekkäiden kuningatarten evoluutio.
Eli tätä luonnonvalintaprosessia ja lajin ekologiaa sitä myöten pitää ymmärtää alhaalta ylöspäin, bottom up sieltä kuningatarten käyttäytymisestä ja sen säätelystä lähtien. Me esimerkiksi on lähestytty tätä kokeilla, jossa me selvitettiin nuorten kuningatarten tai prinsessojen käyttäytymispäätöksiä ja niiden laukasijoita ja sääteleviä tekijöitä, missä olosuhteissa nämä nuoret lisääntymiskykyiset ja lentokykyiset yksilöt päättääkin pudottaa siipensä ja jäädä sinne kotipesään, ja missä oloissa toisaalta siivet säilytetään ja valmistaudutaan siihen parveiluun ja parittelulle. No, tämä koe tuotti meille melkoisen yllätyksen. Meidän oli tarkoitus meidän eri koeasetelmista laskea, kuinka moni kuningatar on pudottanut siipensä ja kuinka moni on säilyttänyt siipensä. Siivettömiä ja siivellisten kuningatarten lisää me löydettiin kuolleita ja pilkottuja kuningattaria. Eli tämmöiset yllätykset on tietysti tutkimusta parhaimmillaan, vaikka se graduntekijälle saattaa olla shokki. Tämä johti meidät tietysti uuteen hypoteesiin ja uuteen tutkimuskysymykseen. Voisiko olla kyse siitä, että työläiset, jotka ei halua enempää kuningattaria sinne pesäänsä ja haluaisi, että kuningattaret lähtee levittämään niitä geenejä jonnekin kauemmas, käyttäytyy aggressiivisesti niitä kuningattaria kohtaan, jotka ei sieltä pesästä halua lähteä. No, seuraavana maastokautena uusi koe pystyy, ja tosiaan meidän jatkokoe osoitti, että tästä mitä ilmeisimmin on kyse. Jos kuningattaret ei lähde hyvällä sieltä pesästä, niin työläiset hyökkää niiden kimppuun ja ääritilanteessa jopa ottaa nämä saman pesän yksilöt hengiltä. Kuulostaa ehkä epäintuitiiviselta ja aika radikaalilta ja varmastikin pesän resursseja tuhlaavalta käytökseltä. Me täydennettiin näitä kokeellisia tuloksia matemaattisella mallinnuksella, ikään kuin evolutiivisella optimointimallinnuksella, ja kyllä vaan löytyy sellaisia olosuhteita, missä tämmöinen käytös voi olla luonnonvalinnan tuottamaa, ja se voi olla sekä kuningatarten adaptiivinen ikään kuin evolutiivinen strategia yrittää jäädä sinne pesään, ja toisaalta työläisten adaptiivinen strategia voi olla estää tämä jopa väkivaltaan ryhtymällä. Me jatketaan näitä tutkimuksia siellä alatasolla, käyttäytymisen tasolla. Me tutkitaan kuningatarten välisiä eroja. Onko kuningattarissa ikään kuin erilaisia persoonallisuuksia? Osa on itsekkäästi taipuvaisia jäämään ja osa enemmän sitten rohkeita lentäjiä ja uusien alueiden vallottajia. Me yritetään selvittää sitä, onko näiden yksilöiden välillä geneettisiä eroja, fysiologisia eroja, ja toisaalta me tutkitaan sitä, että miten työläiset kontrolloi sitä, että ketkä saa jäädä pesään ja miksi, ja miten työläiset tunnistaa, kuka on sopiva kuningatar ja kuka ei. Mutta pelkkä tämä alatason tarkastelu ei riitä. Niin kuin viime vuosisadan merkittävä brittiekologi George Evelyn Hutchison sanoi, evoluution näytelmä näytellään ekologian teatterissa. Eli se kuningatarten käyttäytymispäätösten evoluutio pitää myös ymmärtää sen ympäröivän luonnon ja maiseman ja habitaatin kannalta. Eli se, että kannattaako sen nuoren yksilön lähteä vai jäädä, ja kannattaako työläisten ajaa kuningattaret pois tai antaa niiden jäädä, se riippuu tietysti oleellisesti sen uuden pesän perustamisen onnistumismahdollisuuksista. Ja tämä taas riippuu siitä, missä sitä uutta habitaattia, sopivaa elinympäristöä on, lähellä vai kaukana. Onko tämä habitaatti mahdollisesti tyhjää ja vapaata, vai onko se jo täynnä kilpailijoita, jolloin sen valtaaminen on hankalaa. Tämän ikään kuin ekologisen asetelman tarkastelun johdosta, niin näette mun Oulussa tähän asti nyt 4 vuoden aikana, viettämäni vuoden aikana mun tutkijan katse ja tulevaisuuden suunnitelmat on keskittynyt hyvin pitkälti Lappiin. Eli loviniskamuurahainen, Formica exsecta, hyvin paljon Etelä-Suomessa tutkittu muurahaislaji, elää avoimilla mailla, mikä Etelä-Suomessa tarkoittaa hakkuaukeita ja tienvarsia ja muita ihmistoiminnan seurauksena syntyneitä hyvin lyhytikäisiä ja epävakaita ja sinne tänne vähäksi aikaa ilmestyviä elinympäristölaikkuja. Pohjoisessa, mitä ylemmäs Lappiin mennään, niin sen enemmän siellä toisaalta on sopivaa habitaattia, avosoita, erilaisia varvikkohabitaatteja ja niin edelleen, hyvin laajoina alueina, hyvin pysyvinä ja stabiileina alueina. Ja me nähdään myös, että tämä laji on Pohjois-Suomessa huomattavasti yleisempi, pesät on isompia, enemmän tämän lajin pesiä ja yksilöitä kuin Etelä-Suomessa. Eli näiden hyvin erilaisissa ympäristöissä elävien saman lajin populaatioiden vertailun avulla me saadaan tähän vielä se ekologinen pala tähän kuvaan siitä, että miten elinympäristö määrittää sitä kuningatarten itsekkään tai epäitsekkään käytöksen evoluutiota. Eli meidän työt tällä hetkellä yhdistää
niin käyttäytymistutkimusta, genomiikkaa ja geenisekvenssianalyysejä, fysiologisia analyysejä, populaatiogenetiikkaa, tunnistuskemikaalien analyysiä, eli niin sanottua kemiallista ekologiaa, perinteisempää populaatioekologiaa ja myös matemaattisten mallien käyttöä meidän apuna. Ja toivottavasti tämä auttaa meitä ymmärtämään toisaalta niitä mulle aina henkilökohtaisesti hyvin kiehtovia sosiaalisten konfliktien kysymyksiä, mutta sitä kautta myös sitä kysymystä, minkä pitäisi koskettaa meitä kaikkia hyvin paljon, eli miten lajit selviytyy, kun elinympäristöt muuttuu ennennäkemättömän nopeasti. Mikä laji elää missäkin 100 vuoden päästä tai 1000 vuoden päästä tai jossain vielä kauempana tulevaisuudessa. Ja ainakin muurahaisten kohdalla nämä eri tasot liittyy hyvin oleellisesti toisiinsa. Eli se suuri kysymys, mitä me yritetään selvittää, on se, että edistääkö nämä sosiaalisen evoluution tuottamat sopeimmat lajien selviytymistä muuttuvassa maailmassa vai ei. Kiitos.
Hyvät kuulijat, koskematon luonto ja vanhat metsät ovat ihmiskunnan aarreaitta. Viime vuosina DNA:n emäsjärjestyksen selvittämismenetelmät ovat kehittyneet huimasti. Siinä missä eliön koko DNA:n eli genomin analyysi kesti aiemmin kuukausia tai vuosia, tänä päivänä tuo työ voidaan tehdä jopa tunnissa. Näiden menetelmien kehittymisen myötä on avauduttu ymmärtämään mikrobien valtava määrä elinympäristössämme. Jo ennestään tiedettiin, että mikrobit ovat äärettömän tärkeitä maapallolla, sillä ne ovat vastuussa kaikkien alkuaineiden kierrosta. Mikrobit kierrättävät elämälle tärkeitä yhdisteitä, hiiltä, typpeä, vettä, rikkiä ja fosforia maan päällä ja sisällä, vesistöissä ja ilmakehässä. Mikrobien tärkeys on ollut tiedossa jo silloinkin, kun niitä tutkittiin ainoastaan viljelemällä soluja laboratorioissa ja niiden lajikirjon tuntemus liikkui tuhansissa. Nyt tiedetään, että jopa 98% mikrobeista on sellaisia, joita ei pystytä koskaan havaitsemaan muuten kuin näillä uusilla DNA-pohjaisilla menetelmillä. Ja mikrobilajeja arvioidaan nyt maapallolla olevan biljoonia, eli miljoona miljoonaa. Näin ollen tutkimustieto mikrobeista on räjähtänyt moninkertaiseksi. Ja nyt esimerkiksi tiedetään, että ihmisen keholla mikrobeja löytyy tietysti suolistosta, mutta myös suusta, iholta, silmistä ja jopa keuhkoista. Joka kerta, kun hengität ilmaa, hengität myös mikrobeja. Mutta toisin kuin on perinteisesti ajateltu, kaikki nämä mikrobit eivät ole ihmiselle vaarallisia, eivätkä taudin aiheuttajia. Tautia aiheuttavat mikrobit ovat hyvin harvinaisia suhteessa muihin, mutta silloin kun niiden osuus mikrobikirjossa pääsee vallitsevaksi, voi tauti syntyä. Toisin sanoen hyvät, tavalliset mikrobit jo pelkässä olemassaolollaan suojelevat meitä taudeilta. Nykypäivänä onkin havaittu, että mikrobien lajikirjon merkitys terveydelle on suuri. Esimerkiksi monet sairaudet pystytään linkittämään epätasapainoon mikrobien lajikoostumuksessa, vaikkapa iholla tai suolistossa. Samalla tavalla kuin ihmisen keholla, myös kasveilla mikrobeja löytyy joka puolelta. Toisin kuin ihmisellä, kasveilla mikrobeja on niin paljon, jopa solukoiden ja vieläpä solujenkin sisällä, että voidaan ajatella kasvien olevan monieliöisiä, niin sanottuja holobiontteja. Näin ollen kasvi ei olekaan kasvi, vaan kasvin ja mikrobien muodostama kokonaisuus. Ei vielä täysin ymmärretä, miten kasvi ylläpitää suurta mikrobien lajikirjaa solukoissaan, mutta tiedetään, että nämä lukuisat mikrobit auttavat kasvia kasvamaan paremmin ja ylläpitävät kasvin terveyttä. Voitte siten ymmärtää, että kasveissa mikrobien tasapainoisen lajikirjan merkitys painottuu entisestään. Esimerkiksi useita kasvitauteja voidaan torjua antamalla kasville terveyttä ylläpitäviä bakteerikantoja. Nämä hyödylliset tauteja vastustavat mikrobit tuottavat esimerkiksi antibioottisia yhdisteitä, joita ihminenkin hyödyntää usein omaan taisteluunsa tauden aiheuttajien vastaan. Mikrobit ja erityisesti kasvien sisällä elävät mikrobit ovatkin kasvien ohella rikkaimpia uusien lääkeyhdisteiden lähteitä. Esimerkiksi pienellä pintaraapaisulla olemme jo onnistuneet löytämään suomalaisen metsän kasvimikrobeista arvokkaita yhdisteitä, joita voidaan käyttää hyväksi lääketeollisuudessa. Mistä mikrobit sitten saapuvat kehollemme ja miten ylläpidämme mikrobien monipuolista lajikirjoa? Suolistolle ruoka on ensisijainen mikrobilähde, jolloin tuore kasviravinto on näiltäkin osin oletettavasti terveellisempää kuin keitetty tai paistettu eläinperäinen ruoka. Mikrobeja saapuu elimistömme siis joka puolelta ympäriltämme, mutta ympäristöillä on eroja. Esimerkiksi jos mietimme sairaalan käytävää, missä tuoksuu desinfiointiaine, omaa kotiamme, tai metsää, voimme helposti ymmärtää, että metsä on mikrobilajistoltaan runsain ympäristö. Kun hengität metsän ilmaa, hengität myös mikrobirikasta ilmaa. Mutta metsissäkin on eroja, sillä koskematon vanha metsä on rikkain mahdollinen elinympäristö sekä kasvien että muidenkin lajien suhteen. Mikrobien että kasvien ja muidenkin lajien suhteen. Koskematon luonto
kuten vanha metsä sisältää lukemattomia tuntemattomia mikrobeja, erityisesti kasvien sisällä. Nämä mikrobit voivat kantaa sisällään esimerkiksi tulevaisuuden lääkkeen siihen tautiin, joka meihin vielä ei ole iskenyt. Näin ollen koskematon luonto, kuten Suomen vanhat metsät, ovat ihmiskunnan aarreaitta ja välttämättömyys selviytymisellemme maan päällä. Kiitos. Arvoisa tutkimusrehtori ja uudet professorit, hyvä yleisö. I will introduce two professors from the Faculty of Information Technology and Electrical Engineering, Professor Tero Päivärinta and Professor Premanandana Rajatheva. Professori Tero Päivärinta väitteli Jyväskylän yliopistosta 2001 tietojärjestelmätieteestä. Väitöskirjan aiheena oli elektronisten dokumenttien hallintajärjestelmien kehittäminen organisaatiossa. Hän on työskennellyt ennen väitöstä 5 vuotta Jyväskylän yliopistossa, väitöksen jälkeen 10 vuotta Akderin yliopistossa Christian Sandissa Norjassa, jossa hän toimi tietojärjestelmätieteen professorina 5 vuotta. Luulajan teknillisessä yliopistossa hän aloitti tietojärjestelmien professorina syksyllä 2011 ja toimi myös tietojärjestelmätieteen aineenjohtajana. Oulun yliopistossa hän on työskennellyt vuodesta 2018. Professori Päivärinta on toiminut vierailevana tutkijana ja professorina Bergenin yliopistossa, Aalto-yliopistossa, Keski-Ruotsin yliopistossa Östersundissa sekä myös Kiinassa Nanjing Institute of Technologyssa. Hänellä on pitkä kokemus yhteistyössä teollisuuden ja julkishallinnon organisaatioiden kanssa Suomessa, Norjassa ja Ruotsissa. Tutkimusaiheina hänellä ovat muun muassa IT-investointien hyötyjen realisoiminen organisaatiossa, julkishallinnon digitaalisten palvelujen kehittäminen, digitaaliset kaksoset teollisuuden ohjelmistopalvelujen kehittämisen pohjana sekä tähän liittyvät ekosysteemitason haasteet. Hän on ohjannut 10 väitöskirjaa sekä noin 80 gradutyötä Norjassa, Ruotsissa ja Suomessa. Hän on julkaissut reilut 100 vertaisarvioituja julkaisua akateemisissa lehdissä ja alan konferensseissa. Professori Tero Päivärinta harrastaa harmonikan soittoa ja on toiminut myös keikkamuusikkona, joten hänellä on kokemusta esiintymisestä muillakin kuin akateemisilla foorumeilla. Premanandana Rajatheva received the bachelor degree in Electronics and Telecommunication Engineering from the University of Moratuwa, Sri Lanka in 1987, ranking first in the graduating class. And the master and PhD degrees from the University of Manitoba, Winnipeg, Canada in 91 and 95. And you can call him Nandana. He held professor and associate professor positions at the University of Moratuwa and the Asian Institute of Technology, AIT, Thailand from 95 to 2010. Since August 2010 he has been with the Center for Wireless Communications. His research interests include machine learning for physical layer, resource allocation, sensing and communications, as well as industrial applications. In the ongoing EU 6G project HexaX, he is leading the task in machine learning and AI for air interface. Nandana has supervised over 100 master's and doctoral students who are now spread around the world occupying leading positions in academia and industry. He has published more than 200 peer-reviewed conference and journal papers. He has played a key role in launching academic programs in Asia in telecom, the ongoing master's double degree program with University of Peradeniya, Sri Lanka is one. He is also coordinating Finland-India 6G collaboration with various Indian Institute of Technologies and leading industry players in mobile communications there. Nandana plays cricket when he gets an opportunity. Premanandana Rajatheva suoritti kandidaatin tutkinnon elektroniikassa ja tietoliikennetekniikassa Moratuwan yliopistossa Sri Lankassa vuonna 1987 sekä maisterin ja tohtorin tutkinnot Manitoban yliopistossa Winnipegissä, Kanadassa
1991 ja 1995. Häntä voi kutsua Nandanaksi. Hän toimi professorina ja apulaisprofessorina Moratuvan yliopistossa ja Aasian teknologiainstituutissa Taimaassa vuosina 1995-2010. Elokuusta 2010 lähtien hän on työskennellyt CVC:ssä. Hän tutkii fyysisen kerroksen koneoppimista, resurssien allokointia, tietoliikennejärjestelmien käyttämistä sensorina sekä teollisia sovelluksia. Käynnissä olevassa EU6G-projektissa HexaX hän johtaa työpakettia, joka tutkii tekoälyn hyödyntämistä radiojärjestelmän ilmarajapinnassa. Nandana on ohjannut reilusti yli 100 maisteri- ja tohtoriopiskelijaa, jotka ovat nykyään eri puolilla maailmaa johtavissa akateemisissa tehtävissä ja teollisuudessa. Hän on julkaissut yli 200 vertaisarvioitua konferenssi- ja aikakauslehtiartikkelia. Hän on ollut avainroolissa tietoliikenteen akateemisten ohjelmien käynnistämisessä Aasiassa, esimerkkinä meneillään oleva kaksoistutkinto-ohjelma Peradenian yliopiston Sri Lankan kanssa. Hän koordinoi Suomi-Intia 6G-yhteistyötä usean Intian teknillisen korkeakoulun ja muiden toimijoiden kanssa. Nandana pelaa krikettiä, kun hän saa siihen tilaisuuden. And now the professors will give their lectures. Tero Päivärinta, please. Hyvät kuulijat, olen saanut ihmetellä julkisten palvelujen kehittämistä ja niin sanottua digitalisaatiota raapeat 25 vuotta. Ensin Suomessa, sitten Norjassa, Ruotsissa ja nyt taas täällä. Vaikka lienemme kuulleet erinäisiä tarinoita suomalaisista, ruotsalaisista ja norjalaisista, niin en aio kuitenkaan tässä korostaa maiden välisiä eroja niinkään kuin yhtymäkohtia, mitä tuolla julkisen sektorin palvelujen kehittämisessä tapahtuu. Puhun enempi kolmesta tapauksesta. Ensimmäisessä norjalaiset vanhusten kotihoitajat ottivat kämmentietokoneita käyttöön. Toisessa tapauksessa sukelletaan sitten ruotsalaisten kuntasektorin arkistoinnin jännittävän maailman. Ja kolmannessa katsotaan, mitä tapahtuu, kun suomalainen kuolee. Mutta ensin, mitä se digitalisaatio tarkoittaa? Sehän on asia, mistä nyt kaikki puhuvat ja monella eri tavalla. Tässä esityksessä tarkoitamme, että digitalisaatiossa kehitetään uusia digitaalisia palveluita ja etenkin niihin liittyviä toimintamalleja, usein organisaatioiden välisenä yhteistyönä. Ja palvelu tuotetaan ja sitä hyödynnetään digitaalisten välineiden, esimerkiksi meille tuttuja älykännyköitä ja tietokoneiden avulla. Ja mennäänpä sitten sinne tapauksiin. Norjalainenkin reipas hiihtokansa tarvitsee vanhetessaan kotiapua ja hoitajia. Seurasimme taannoin hanketta, jossa vanhusten kotihoitajat kahdessa eri kunnassa samaan kokoisissa olivat hankkimassa sovellusta, jossa kämmentietokoneella voidaan raportoida kentältä, mitä tehtiin kunkin asiakkaan luona, kun siellä käytiin auttamassa. Tällä säästettiin yli tunti tehokasta työaikaa, kun vanhassa toimintamallissa piti mennä kauaskin sinne kaupunkiin toimistolle sitten tietokoneen ääreen raportoimaan asiat. Täsmälleen sama järjestelmä, samat koneet, sama homma. Toisessa kaupungissa hanke tuomittiin totaaliseksi epäonnistumiseksi, järjestelmä hylättiin ja kaikki saivat haukut. Toisessa otettiin tietokoneet käyttöön ja hoitajat ja asiakkaat olivat hyvin tyytyväisiä. Mistä ero johtui? Teknologia ja järjestelmän laatu ei tässä selittänyt. Menestystapauksessa hanketta johti itse hoitajataustainen nainen. Hän osasi kertoa ja muodostaa yhdessä ammattiryhmänsä kanssa uuden tavan toimia. Keskusteltiin paljon, miten joka päivä säästyvä yli tunti aikaa voitaisiin käyttää. Ajankäyttö päätettiin käyttää mahdollisuuteen kohdata vanhukset paremmin. Aiemmin työtä oli leimannut kiire, toki nytkin oli tekemistä. Toisessa kunnassa hanketta johti ikäiseni, voin tunnustaa keski-ikäinen mieshenkilö, tietohallintoekspertti.
Tässä tapauksessa asiakasryhmän kanssa ei osattu muodostaa niin selkeää ja motivoivaa ajatusta siitä, miten toiminnan muutos vaikuttaa hoitajien arkipäivään. Haluttiin enemmän välittömiä säästöjä. Hanke kaatui hoitohenkilöstön vastustukseen. Mitä opimme? Toiminnan muutos vaatii ihmisten huomioon ottamista. Onnistuneen palvelun tuottajat ja käyttäjät kykenivät säästämään aikaa rutiinibyrokratiasta. Olisi onnistunut siellä toisessakin tapauksessa. Mutta käyttämään ajan parempilaatuiseen ihmisten väliseen kohtaamiseen. Se sai sekä hoitajat että heidän asiakkaansa voimaan paremmin. Lyhytnäköisempi osaoptimointi ajansäästön suhteen taas johti epäonnistuneeseen hankkeeseen. Ehkä jopa sinänsä syytön järjestelmäkin saatettiin tuomita huonoksi. Kuten usein epäonnistumisista puhuttaessa tapaamme tehdä, systeemin vikaa eikä muitte. Tai eipä se ollut. No sitten Ruotsi. Ruotsissa mietittiin kuntien arkistointia. Sydarkivera nimisen organisaation omistaa yhdessä 36 kuntaa Etelä-Ruotsissa. Yhtymän tehtävänä hoitaa kuntien digitaalista arkistointia. Vuonna 2016, kun asia alkoi, edelleen 44% Ruotsin kunnista ei ollut digitaalisia arkistoja. Pantiin paperia, komeroja, kellari. Ja vieläkin laitetaan erinäisissä kunnissa. Suomen tilannetta en tiedä. Sydarkiveran mukaan liittyneiden kuntaosakkaiden määrä on alun jälkeen kolminkertaistunut ja sen toiminta ollut menestys. Samoihin aikoihin hallinnolle määriteltiin yhteinen metatietostandardi. No, metatietohan tarkoittaa sitä, että kun laitetaan joku tietomöhkälle arkistoon, niin pitäisi yhtenäisellä tavalla kertoa siitä jotakin. Esimerkiksi kuka sen on tehnyt. Millä järjestelmällä, missä muodossa tieto on ja milloin ja näin poispäin. Käytäntö ei kuitenkaan aina mene standardien mukaan. Iso osa lain mukaankin tallennettavasta tiedosta kunnissa on edelleen sovelluskohtaisissa tiedostoissa. Homma haasteellisuutta Ruotsissa kuvaa, että alkuselvityksessä aloittaneiden 12 kunnan alueella oli 300-400 eri järjestelmää, josta tietoa pitäisi saada talteen, jotta se olisi saavutettavissa järjestelmien elinkaaren jälkeenkin. Jokainen tiedon imaiseminen ei-standardista vanhasta systeemistä vaatii oman projektinsa, ja kymmenistä järjestelmistä maksettiin lisenssimaksuja, vaikka ne ei olleet enää aktiivisessa käytössä. Toisaalta arkistoinnista ei juuri kukaan halua maksaa, en tiedä haluatteko te, vaikka monet voivat olettaa, että se vaatisi, toimisi jotenkin maagisesti itsestään. Vaikka standardointi loi pohjaa, niin se ei tässä tapauksessa ollut päämenestystekijä. Sydarkivera osasi kertoa päätöksentekijöille, poliitikoille, kuntapoliitikot ovat sitten meidänlaisia ihmisiä, että mitä arkistointi tarkoittaa kustannustekijänä, jos itse keksitään joka kunnassa pyörä uudelleen, mitä se tarkoittaa lainvaatimusten mukaan, sekä mitä hyötyjä saavutetaan pitkällä aikavälillä, jos homma tehdään alusta asti kunnolla. Tärkeää oli tiedostaa ekosysteemin tasolla poliittisten päättäjien merkitys, heidän tarpeensa tietää, mihin arkistoinnin vaatimat rahat menevät, sekä mitä niillä saavutetaan. Kun se selkeni, saatiin ekosysteemitason yhteistyötason pitkäjänteisiä yhteistyöpäätöksiä aikaan. Tässä digitalisaatioinnovaatiossa päätyttiin kuntakohtaisesta osaoptimoinnista kuntayhtymätason arkisto- ja kompetenssiekosysteemin kehittämiseen. Yhä edelleen osa Ruotsin kunnista porskuttaa tai ei porskuta, kuten ennenkin. Suomessa yli 57 000 ihmisen kuolema vuosittain koskettaa omaisten lisäksi kerrallaan jopa 50 julkista ja yksityistä organisaatiota ja yritystä, joiden kanssa asiat pitäisi saada toimimaan. Tavallisesti asioiden hoitajana on surun keskellä selviytyvä lähiomainen. Oulun ryhmästämme Heidi Hietala on tehnyt yhdessä Digi- ja Väestöviraston kanssa ansiokasta selvitystyötä, miten tässä pitäisi toimia yhteen, jotta asioiden hoitaminen yhdeltä luukulta tulisi mahdolliseksi omaiselle.
Tekninen valmius tähän on ollut periaatteessa olemassa meillä yli 5 vuoden ajan, jolloin suomi.fi-portaali ja muun muassa sen sähköiset tunnistus- ja valtuutusteknologiat saatiin aikaan. Koko kuolemaan liittyvän palveluketjun tekemiseen yhteen toimivaksi vaatii kuitenkin jopa lainsäädännöllisiä toimia niiden systeemimuutosten ohella. Ekosysteemiajattelu olisi kokonaisnäkökulmasta kannattava. Vaikka uusien kaavailtujen palvelujen toteutuskustannukset tässä olisivat yli 30 miljoonaa hintaisia, selvityksessä todettiin, että jo 2 vuoden ajan nämä toimijat saattaisivat omista toiminnoistaan säästöt, joilla tähän saavutetaan. Ajansäästöksi on arvioitu yli 800 henkilötyövuotta vuosittain, mutta tärkeimmiten asioiden läpivientiaikaa voidaan nopeuttaa merkittävästi. Tällä hetkellähän vaikkapa lesken omaisuus voi olla poissa hänen hallinnastaan pitkiä aikoja, jopa vuosi, asioiden hoitamisaikojen pidetessä, kun pullonkaulapalvelut eivät keskustele keskenään. Ja tähän ei ole vielä edes laskettu sen arvoa, miten voidaan vähentää surun keskellä toimivien omaisten tarvetta mennä luukulta toiselle ja sen myötä toivottavasti vähenevä stressi. Yhteenvetona. Digitaalisten palveluiden järjestämisen suhteen suomalainen, ruotsalainen ja norjalainen kohtaavat samat haasteet ja mahdollisuudet. Vaikka tekniset valmiudet ovat olemassa, tarvitaan ihmiskeskeisiin palveluihin monen organisaation yhteistä tahtotilaa ja koordinointiin selkeitä vastuita, että saamme palvelut toimimaan. Organisaatioiden osaoptimointinäkökulmasta ja pelkästä teknistaloudellisesta hallintonäkökulmasta yksinään on päästävä eroon. Samalla yhteen toimivat digitaaliset palvelut voivat johtaa jopa kansantaloudellisesti merkittäviin säästöihin, palvelun laadusta tinkimättä. Yhteiset tahtotilat eivät synny itsekseen, vaan tarvitaan konkreettisten hyötyjen realisointiajattelua useiden toimijoiden näkökulmista, kuitenkin ihminen keskiössä. Tässä suhteessa yliopistolla voi olla yhteiskunnallisesti merkittävä rooli neutraalina partnerina, joka tuo tutkittua tietoa esiin mahdollisimman puolueettomasti ja on omalta osaltakin osa koko digitalisaation ekosysteemiä. Hello, everybody, and thank you, Dean, for the kind introduction. I basically present some of my research topics. So basically, these days we are working on 6G, and we are essentially trying to go beyond what we have right now. So what we have right now is 5G, so to go beyond that means in terms of data rates. I think when you get your mobile phone, you have a certain megabit per second, so we want to go higher. Some people told, let's say we go to hundreds of gigabits or terabit per second. So there is one side, and we certainly want to connect more people. There are unconnected people, billions, so we want to get them to connect to the system. And also, increasingly, there are machines. So not just, it is more than just connecting people, also a lot of machines are being connected to the system. So machine-to-machine communication is there. And that way, we also provide people with better immersive experiences, and also some people say, okay, there will be holographic communication, so artificial intelligence will play a role in that. So my research is focused on what we call AI interface, where we consider, for example, a mobile phone. When we take the phone and then transmit the signal to the base station, it then undergoes various changes. So this wireless channel from the transmitting point to the reception has a lot of properties that we need to study about. Statistical characterization, whether you have particular line of sight or non-line of sight, fading, and those phenomena. So that is coming under this, what we call statistical communication theory. I'm basically teaching a course in that area. And now, moving on from that, and we said we are going beyond, so beyond to the higher frequencies. When we go higher and higher in terms of frequencies, these coverage distances, how long you can transmit the signal becomes shorter, and your antenna beams become narrower.
So because of that, you need to focus more on the area where you are going to transmit this, and that implies we have to know where the user is located. Localization has become an issue. And at the same time, the antenna dimensions become smaller as we go high in frequency, so we can pack more number of antennas into the mobile phone as well as to your base station. We call it massive multiple input, multiple out systems. And importantly, we now consider that rather than user being connected to a particular base station, we will have what we call a cell-free situation where you are connected to more than one base station. So that kind of scenario will bring forth new things to investigate. And accordingly, as mentioned, so things are uncertain when we have narrow beamwidths. So we have to know about the environment. And that means we need to know, we need to have sensing incorporated into the system. And maybe you have heard in, for example, these autonomous vehicles, you have a LiDAR to detect the objects in the environment and also radar that we are normally familiar with. So we need to incorporate these systems, or sensing, for example, will be a key feature that we expect in this 6G system. So that is one thing that we have to consider. And also, as I mentioned, this wireless channel, when we are transmitting a signal till the receiving point, undergoes many things. So that means errors can happen. So the bitstream that you are transmitting will have to be coded in some fashion. So this error control coding is, again, something that I am focusing on. Traditionally, this was coming under the area of information theory, which was originally formulated by Shannon. I think a lot of people have heard about him. And now a lot of development had taken place since that time. And now there is also this area where we have what we call semantic coding in the environment. And that can be considered also coming into communications in the sense of semantic communication. So that could be another area that is under exploration right now. So to do all these things, you are moving from statistical techniques to this signal processing techniques to implementations. And we have, like I said, a lot of the sensors providing data, you have a large number of data to deal with. So that means we are going to use machine learning methods to implement most of these things. And that is actively under consideration, as you had heard. So along with these machine learning methods, it also means that we need to have our researchers trained in these things, in these fundamentals, to provide the proper background for them to carry out this research I have mentioned in these different topics. So coming to industry from this research, therefore, the manufacturers are taking steps in to standardize this research into a common system. So that is undergoing right now in this 3GPP organizations what is going to happen beyond 5G. And eventually, it will lead to 6G standards somewhere around 2026. But then these will be implemented, these technologies will be implemented by the operators who spend billions across the world to acquire spectrum, because the spectrum is worth to is sold by the regulators or governments at very high expenditure, perhaps not so much in Finland, but in other places. And in addition to this situation, we expect these bigger operators to be there, but also we expect there will be small operators. For example, our University of Oulu has a test network, which is also connecting general connections as well as sensors, providing a lot of data. So this kind of small operators we expect to also evolve in when these 6G systems come into place. And these things should lead to, let's say, enhancing different vertical industries like automotive sector or agriculture, health sector, for example, University of Oulu Hospital is a key testing place for wireless techniques with 6G. So with that, so that is a industry point of view, research point of view, then what are the expectations of our society? For example, you had seen or heard the news that Artemis rocket launched Orion spacecraft to, you know, orbit around the moon, and they are planning for example, interplanetary explorations and settlement in moon and so on. And I think Nokia had advertised, okay, come join to build communication for moon. So there is, on the one side, things going well. But on the other side, we also see the climate situation, climate crisis. So we have to provide climate
sustainable solutions. Recently, there was this COP27 conference on that. And more importantly, closer to home here, there is the looming energy crisis, electricity crisis. We are supposed to save energy. So how to provide energy efficient solutions through this 6G, how to switch off base stations if they are being not used. So those are the things that need to be considered, and especially to consider supporting Millennium Development Goals, where we have a lot of these, about 4 billion people unconnected, how to connect them to the network with, for example, terrestrial networks or together with these satellite constellations, for example, Starlink. So how to get this thing done so that we can provide, let us say, information for the decision makers as well as to the general public, so that people have what they need, and that is actually the, let's say, overall facilitation that if we can do it. And also it should show to these young people, those who are willing to work in these areas, to come in to wireless communications and study and come up with new innovations. So that is another thing that we have to accomplish. So that's basically in a nutshell that I wanted to discuss. So thank you for your attention. And last but not least, I wish to thank all my colleagues in CWC and the university, as well as my wife and family. Thank you. Thank you for your attention. Thank you.